Joten tässä sitä ollaan. Fortnitein tarina on saanut paljon lisäystä sitten viime kuun Fortnite-tarinavideon jälkeen. Siitä videosta te piditte aivan järjettömästi. Siis mä en ymmärrä mitä tapahtui, mutta se video räjähti ihan täysin katselukerroissa ja tykkäyksissä. Tää on varmaan aika itsestään selvää, mutta kattokaa koko Fortnite-tarina osa 1 video ennen tätä videota, jos te haluatte ymmärtää tästä tarinasta jotain. Mutta joo, pikemmittä puhetta, eiköhän jatketa siitä, mihin me viimeksi jäätiin. Joten Fortnitein luku 3 on alkanut, ja 7 johtaja Foundation on antanut meille tehtävän tuhota Imagined Order pysyvästi. Tuhansien vuosien ajan 7 ovat taistelleet Imagined Orderia vastaan, mutta nyt sota olisi alkamassa kunnolla. Pitkin seasonia Imagined Order kaivoi porakoneelta mapin toiselta puolelta toiselle, ja lopulta Imagined Order rakensi Covered Cavern-nimisen tukikohdan mapin pinnalle. Tää oli vasta alkusoittoa, sillä maanjäristyksiä alkoi tapahtua ympäri mappia, tuhoten monia taloja. 7 oli pakko valmistautua sotaan, mutta tässä oli kuitenkin ongelma. 7 oli rikkinäiset välit Paradigmiin, joka oli viimeksi taistellut Polar Peakin hirviötä vastaan ja lentänyt jääkuuhun. Paradigm oli ollut 3 vuotta jumissa jääkuussa, ja nyt oli 7 aika suunnitella Paradigmin paluuta Fortnitein saarelle. Tämä ei ollut kuitenkaan helppoa, sillä Foundation ja Origin eivät luottaneet Paradigmiin, koska Paradigm autoi Imagined Orderia Season 9. Täten 7 apuna toimivat vain loopissa elävät ihmiset. Lopulta aika loppui ja Imagined Order hyökkäsi saarelle armeijansa kanssa valloittaen koko saaren. Eikä siinä vielä kaikki. Dr. Sloan oli rakentanut laitteen, joka poisti rakennusmahdollisuuden kokonaan, joten näytti todellakin siltä, että tätä sotaa ei voitettaisi. Onneksi Origin ja Imagined, 2 7 jäsentä, hakkeroivat rakennuksen takaisin, ja nyt vastarinnalla oli mahdollisuus taistella vastaan. Seasonin kuluessa vastarinta sai tuhottua Imagined Orderin tähystyspalloja ländäyspaikoista, ja vastarinta kaappasi nopeasti saaren alueita takaisin. Tämä sai Dr. Sloanen todella vihaiseksi, joten Imagined Orderin johtaja Geno antoi Sloanelle käskyn rakentaa tuomionpäiväkone saarelle, joka tuhoasi loopin ja kaikki saarella elävät ihmiset. Sloan ei olisi halunnut tehdä tätä, mutta no, käsky on käsky. Kuitenkaan Genolle ehkä ei kannata mennä kettuilemaan. Vastarinnan täytyi pysäyttää tuomionpäiväkone ennen kuin on liian myöhäistä, joten 7 matkustivat jääkuhun sopimaan välit Paradigmin kanssa. Paradigm oli ollut koomassa jonkin aikaa jääkuussa, mutta onneksi Paradigmin puku piti hänet elossa, joten Paradigm pysyi elossa jääkuussa 3 vuotta. Monien vuosien jälkeen 7 olivat viimein kokoontuneet taas yhteen, ja nyt oli aika keksiä suunnitelma Colliderin pysäyttämiseksi. 7 paras suunnitelma oli rikkinäisen mekin korjaaminen, samalla lisätään siihen uusia päivityksiä. Nyt oli aika lopettaa tämä tuhansia vuosia kestänyt sota Imagined Orderia vastaan. Paradigm lensi mekillä Fortnitein kuplasaarelle, ja mekissä olevat loopilaiset tuhosivat kaikki esteet matkan varrella. Meikä oli tossa kyydissä, Lopulta me päästiin tuomionpäiväkoneen luokse, mutta yllättäen maa sortui alta, joten taistelu oli päätettävä jalan. Samaan aikaan Foundation, siskokset ja pari Marvel-supersankaria taistelevat Genoa vastaan tuomiopäiväkoneen luona. Juuri ennen kuin me päästiin tuomiopäiväkoneen luokse, Sloan tuli pysäyttämään meidät tankilla. Ja no, tää tapahtui. Sloan! You don't have to do this! Always so dramatic. Any last words, Jones? Tämän Sloanin traagisen kuoleman jälkeen Jones ja Foundation meni Genon perään, joka oli juuri tippunut Zero Pointiin Imaginedin kanssa. Samalla loopilaiset tuhosivat tuomionpäiväkoneen. Viimein Imagined Order oli kukistettu. Mutta kuka on Geno ja mitkä ovat sen motiivit? Geno on tiedemies, perfektionisti, joka on erikoistunut genetiikkaan. Geno on geenillisesti parantanut itseään ja hänen omia tyttäriään jopa ennen heidän syntymää. Genon suunnitelmana on luoda itsensä kaltainen, geneettisesti täydellinen sivilisaatio.
Loopin ideana, joka toistaa tapahtumat aina uudestaan ja uudestaan loputtomassa silmukassa, onkin löytää parhaasta parhaimmat soturit. Tämän takia ihmisiä kidnapataan eri todellisuuksista loopiin, jotta Geno löytäisi ne parhaasta parhaimmat soturit ja geenit. Geno on myös antanut kaikille Imagined Orderin jäsenille vanhentumattomuuden, ja tämän seurauksena Jones on tuhansia vuosia vanha, ja se on myös menettänyt sen perheen tuhansia vuosia sitten. Mä tiedän, että tässä on paljon käsiteltävää, joten mä annan teille pienen hengähdystauon. Eiköhän jatketa. Nyt te saatatte miettiä, että ketkä on nämä Genon tyttäret. Genon tyttäret on Imagined ja Order, jotka on nykyään 7 jäseniä. Saatatte miettiä, että miksi? Yhtenä päivänä yksi Genon sisäpiirin jäsen löi vetoa Genoa vastaan. Tämä Genon sisäpiirin jäsen halusi nähdä, pääsisikö siskokset ensimmäisenä ihmisenä ikinä karkuun loopista. Geno loistavana isänä lähetti siskokset loopiin, jotka oikeasti pääsivät pois loopista, mutta siinä meni aivan liian kauan. Katsos, kun loopista karkaa, niin se jättää taakseen snapshotin, eli korvaavaan version susta. Kun siskokset palasivat loopista kotiin, niin loopi jätti taakseen kopioversiot siskoksista. Nämä uudet kopioversiot siskoksista jäi loopiin taistelemaan, ja sen takia niistä tuli parempia kuin alkuperäisistä siskoksista. Joten Geno, hyvänä perfektionisti-isänä, korvasi omat tyttärensä uusiin ja parempiin versioihin. Tämän seurauksena alkuperäiset siskokset karkasivat ja liittyivät 7. Imaginedillä ja Orderilla on kuitenkin eri motiivit. Order haluaa auttaa ihmisiä karkaamaan loopista, kun taas Imagined haluaa kostaa Genolle. Ja sen se myös teki. Fortnite X Marvel-sarjakuvassa Imagined hyppää Genon kanssa Zero Pointtiin, jota ei oltu kalibroitu. Tämän seurauksena Imaginedin ja Genon jokainen atomi matkusti eri todellisuuksiin, ja ilmeisesti Geno jäi tästä vielä henkiin. Chapter 3, Season 3. Imagined Order oli kukistettu, ja Zero Point on vapaana Loot Laken järven pohjassa. Synkkää Command Cavernia ei enää ollut, vaan se oli muutettu maailman suurimmaksi piletysluolaksi. Mappiin oli ilmestynyt myös mysteerinen todellisuuspuu ja sienibiomi. Scientist ajatteli, että nämä on vain Zero Pointin vapautuksen jälkiseurauksia, mutta jotain oli kyllä tekeillä. Pitkin seasonia todellisuuspuu levitti juuriansa ympäri mappia ja imi itselleen Zero Pointin voimia. Zero Point lähetti mappiin myös mysteerisiä reliikkejä eri todellisuuksista, jonka seurauksena Darth Vader tuli Fortnitein saarelle. Tämän seasonin tarinatehtävissä aina kun pelaaja keräsi itselleen tällaisen reliikin, niin Zero Point teki energiapurkauksen, jonka scientist epäili olevan avunpyyntö signaalit Zero Pointilta. There it is again. Another Zero Point energy shockwave, magnitude 7.2. The Zero Point has gotta be bringing these relics here because it wants us to have them, right? Tämä ei ollut kuitenkaan ainoa ongelma, sillä seasonin lopussa 7 jäseniä alkoi katoilla mysteerisesti, ja lopulta jäljellä oli vain Scientist, Origin, Visitor ja Paradigm, jotka tutkivat maalaisessa tukikohdassa mysteeristä kromia, joka oli alkanut levitä ympäri saarta. Mutta tässä kohtaa tutkiminen oli jo liian myöhäistä. Tell me you're getting somewhere. We've already lost so much of the island to that chrome. That's not surprising given the sample's behavior. I've never seen such accelerated cytokinesis. Whoa! I'm starting to think this may be a problem. Get out of here! That's an order! Fix this.
Aligning to reality. 6, 5, 9. Chapter 3, season 4. Todellisuus puukäytti Zero Pointilta varastettuja voimia levittääkseen kromia ympäri mappia, ja meillä on uusi vihollinen vastassa. Kaiken tämän aikaa todellisuuspuun takana oli ollut Herald, joka saattaa olla Cube Gwynin apuri. Tätä ei ole vielä konfirmattu, mutta sitä on todella paljon teorisoitu. Kuitenkin tämä kromi kaappasi kaikki 7 jäsenet, paitsi Paradigmin, joka lähti todellisuus 659 korjaamaan asiat, ja nyt kukaan ei ollut estämässä Heraldia tuhoamasta koko Fortnitein saarta kromilla. Ihan ensimmäisenä Herald tuhosi 7 kodin ja teki sen tilalle oman linnan. Tää kromi vallotti ihan kaiken, mutta onneksi Nosebleed Insurance auttoi ihmisiä nostamaan taloja ilmaan, jotta kromi ei vallottaisi niitä. Nyt Fortnitein saari on vähintään yhtä pahassa pulassa kuin Chapter 2 lopussa. Tää Herald on tekemässä sitä, missä Cube Queen epäonnistui, eli se on tuomassa loputtoman tyhjyyden Fortniteen. Ei mitään, eli The Nothing on mainittu usean otteeseen Fortnitein seasonin aikana, ja varsinkin Cube Queen hokista koko ajan. Jopa Paradigm mainitsi The Nothingin tämän seasonin tarinatehtävissä. Jaa, saapi nähdä mitä Fortnitein tarina tuo tullessaan tulevaisuudessa. Vai tuoko se yhtään mitään? Tydyn, joten siinä oli koko Fortnite-tarina osa 2. Huhhuh, tämänkin videon tekemisen meni kyllä sen verran aikaa, että kyllä alkoi höpötyttää. Mutta joo, katsotaan sitten muutama seasonin päästä, että jos mä teen koko Fortnite-tarina osa 3 vielä, mutta se on sen ajan murhe sitten. Jos piditte videosta, niin laittakaa ihmeessä tykkäystä. Se on täysin ilmasta, mä arvostan sitä ihan sikana, ja tulee hyvä mieli siitä. Voitte myös laittaa tämän kanavan tilaukseen, siitäkin tulee mulle hyvä mieli, ja se on myös täysin ilmasta. Mutta joo, mä menen hakemaan kurkkupastille, ja hei hei!